Siirrytään leveään haaraistuntaan lattialle. Tehdään jousteja oikean jalan puolelle, keskelle kohti lattiaa ja vielä vasemman jalan puolelle. Ja valmiina. Oikea, 2, 3, 4 ja keskelle 2, 3, 4 ja vasemmalle 2, 3, 4 ja keskelle 2, 3, 4 ja oikealle ja keskelle ja vasemmalle ja keskelle. Edelleen haaraistunta. Sama liike jatkuu, mutta yritetään pitää selkä suorana ja tehdään joustoja rinta edellä. Jalat pysyvät kiinni lattiassa, jolloin myös reisien takana tuntuu hyvä venytys. Ja lähdetään oikealta. Valmiina. 1, 2, 3, 4 ja keskelle 2, 3, 4 ja vasemmalle 2, 3, 4 ja keskelle 2, 3, 4 ja oikealle selkä suorana keskelle 2, 3, 4 ja vasemmalle ja keskelle. Jatketaan joustoja, mutta kohdistetaan vielä nilkat ja lähdetään oikealta. 1, 2, 3, 4 ja keskelle 2, 3, 4 ja vasemmalle 2, 3, 4 ja keskelle 2, 3, 4 ja vielä oikealle 3, 4 ja keskelle venytys, venytys, venytys ja vasemmalle ja keskelle. Hyvä. Ja ravistellaan jalkoja kunnolla.